tässä ensimmäisenä kahden miehen paine. Talaja ajaa kuitenkin ohi. Varakas pitää paineen alueella. Riksman torjuu kiekon Blekseihin ja tästä käynnistyy IFK vastaisku. Nyholmilta Liivikille. Kyllä. On varmasti jäähyn syynä ja se käynnistää kapinan. Nyt on mielenkiintoista nähdä hidastus tästä tilanteesta, mutta kyllä se aika selvältä paukulta näytti. Kyllä, pikkasen myöhään. Liivikki ei enää odottanut, että katsotaan nauhalta, että aavistuksen myöhään. Karalahti on siellä selvittämässä Kankaanperän kanssa asiaa. Ja kuten näkyy, turpa rullalla niin sanotusti siinä Liivikiltä ottaa kyllä kovan kopin siinä Kupoliin. Ja Karalahti Kankaanperä, katsotaan, tuleeko siitä jotain jälkiseuraamuksia. Tuiman näköinen on Karalahti. 11 kautta liigassa Helsingin IFK. Kultaa 98, 99 hopeaa ja 2004 pronssia. Tässä tulee tuo puhdas taklaus mun mielestä, mutta se tuli vähän myöhään. Luulen, Liivikki ei nähnyt. Mun mielestä puhdas taklaus. Kova taklaus kuin mikä. Käsi nousee lopuksi, koska kaveri lentää siinä. Aika hurja. Hurja on Ville Varakkaan mälli. Tässä nähdään. Hän dumppaa sen tonne ja ei odota enää, että tulee. Kanukkityylinen taklaus. Varakas on joka tapauksessa ulkona tästä ottelusta. Siitä tulee 5 plus 20. Kyllä. Ja se kyllä aiheuttaa vahvat reaktiot molemmissa leireissä. IFK-fanit seisovat ja totta kai tuulettavat tätä. Ja Blues-fanit buuaavat ja Karalahdella on edelleen asiaa tuolla jäällä. Hyvinkin paljon. Ja Peltonen käy siellä vanhaa pelikaveria myöskin rauhoittelemassa. Ja tämä taistelupari, Kankaanperä, Karalahti, kannattaa varmasti tänään katsoa loppuun asti. Kyllä, Kankaanperä taisi käydä jo aitiossa siellä ja tulla uudestaan siellä. Että vieläköhän tässä nähdään sitten tanssiin kutsua myöhemmin. Sen verran pitkiä keskusteluja nämä kaksi puolustajaa kävivät keskenään. No, yleisöllä on varmasti hauska.